Täällä olisi vanha kunnon. Tässä ei ole mitään vaikeaa, jos tässä olisi mitään vaikeaa. Mun auto on ajassu. Jumala on. Aion omistaa loppuelämäni sille, että oikeus tässä maassa toteutuisi. Mitä oikeus siis on? Oikeus on sitä, että kaikki tämän maan kansalaiset elävät onnellisina. Onnellisina! Tarkoittakaa me kaikki, jotka nauttivat etuoikeuksia. Sanon teille suoraan, että maamme ei tarvitse kuningasta. Antakaa tukenne kansalliselle korkeapuolueelle ja puolueen puheenjohtajalle! Olit erilläsi muista orjista. Sait palvella kodissani. Sait kevyttä työtä ja suoriuduit siitä hyvin. Tai niin minä luulin. Herrani. Yksikään orja ei ole saanut vastaavaa. Luotin sinuun täysin. Kuinka puolustaudut? En tehnyt väärin. Vielä loukkaat minua valheillasi. Kuinka selität tämän? Minä olen syytön. En koskaan pettäisi teitä. Kuinka sinä julkeat? Uskoisinko orjaa, enkä vaimoani? Minä vannon, etten ole pettänyt teitä. Vaikene! Tästä teostasi saat nyt maksaa omalla hengelläsi. Mitä oikein on tapahtunut, Gross? Ben on komot. Saka ette kiina sai kokoe. Hizashi ga ima dakishimeru. Natsukashii yama. Maria, sinähän olet johtaja, Ben. Suuren johtajan on oltava voimakas. Mitä? I'm gonna fuck you. I'm bitch, you need that. Tähän on hyvä. Mä en tiedä, mikä vittu tossa on, kun kuuluu joka kerta. Mä oon tuon pillut mulla. Niinku armoton räkiminen ja pakkinen ja laulaminen samaan aikaan.
お前たちの希望は絶望に変わった。Tässä vaiheessa mun pitää taas muistaa, että mä oon yksi saloinen hevonen ulottuvuus Zetasta ja olen tullut vaan laittamaan maan koiran pennuille. Vittu, mikä on totta ja mikä ei! En mä tiedä! Ota tää hämähäkki katalogi takas! Minulla on uraania silmissä! Tämä kuva osoittaa, että nukkukuva mestari etsiväkin on herttainen sentään joskus. Nikke Knatterton on Nakke Knikterton. Kaikesta päättäen hän nuksii todella herttaisesti. Niksti. Ja tässä unessa hän näkee unta, että Leo Liuos haluaa päästä pukille. Nikke huomaa, miten tumma hahmo riistää Liuokselta tarinaa. Moni ihme voisi valua alas lähimmästä moottorinaukosta.